No niin, ehkä mä nyt ajattelin, että mä teen tässä toisen videon sitten tästä järviseudun murteesta. Että mä nyt tässä edustan Lappajärveä ja Vimpeliä niin kuin lähinnä, että kun ne niin kuin mun niin kuin suku on nyt täältä, niin täältä päättämään lähtee tästä näin sitten niin eli niin kun tuossa edellisessäkin videossa tuli nyt kerrottua, että vaikka tämä ollaan tässä Etelä-Pohjanmaalla, niin täällä on hyvin erilainen niin kuin murre, mitä esimerkiksi tuossa niin kuin Lapualle päin mennään tai sitten Seinäjoella ja sitten on niitä, tai Kauhavallakin on ihan erilainen murre sitten mitä täällä on. Ja se, mikä se syy siihen on sitten, on se, että miten tänne on tullut sitten asukas, niin kuin asutusta on tullut tänne seudulle. Eli tänne on täällä on ollut niin kuin, mä nyt en ole mikään niin kuin sukututkija varsin, mutta niin mun sukua voi kyllä löytyy ihan sillä lailla, että mä tuossa katoin että mistä päin on tullut, niin kuin, että minnekä asti pääsee niin esimerkiksi mun osa sukua on, niin kuin, että on tullut ruotsinkielisen rannikon niin kuin sieltä päin sitten, että on semmoista kuin Pietarsaaren maalaiskunta on niin kuin Kolby sieltä päin. Ja sitten on Vetelistä löytyy tosi vanhaa sitten, että on 1400-luvun puolelta sinne päätyy. Ja että sitten on sitten kun tässä järviseudun murteessa on tuommoista savolaista, vähän semmoista niin kuin karjalaispäästi sitten murretta ja sitten niin kuin, mikä on vähän sitten niin kuin aikojen saatossa vääntynyt sitten tietysti varmaan erilaisempaan muotoon sitten, niin mun suusta löytyy mennään tuohon 1500-luvun loppupuolelle, niin löytyy Mikkelistä asti, löytyy yksi haara. Ja sitten on tämmöisestä kuin Rautalammi, mikä on Suonenjoen likellä, eli tuolla niin mennään tuonne. Ei nyt ole kaukana Kuopiostakaan, että sillä pohjalla, että mistä tänne on tullut asukkaita, että tämä nyt on tätä mun sukua, mikä tässä Vimpeli Lappajärveltä ehkä sitten nyt ihan kaikkia noita sitten tässä kahtonut, mutta sitten mennään tuonne Keski-Suomeen, joka on varmaan sitten tullut idästä päin sitten myös, mutta esimerkiksi Ähtäriin päätyy sitten, se nyt ei ole niin kauas, mutta Saarijärven puolella sitten on Kangasniemi, mikä on tuolla Jyväskylän puolelta, mikä taas lähtee sitten myöskin tuonne itään päin sitten. Ehkä löytyy yksi täältä myöskin 1500-luvun puolelta. Että siinä on niinku tämmöistä pohjaa sitten vähän, että mistä miksi täällä puhutaan sitten erilaista murretta, mitä täällä muualla Etelä-Pohjanmaalla sitten puhutaan. Eli minä nyt jatkan tässä toista osaa sitten, mitä minä tässä muistin ja osin sitten katsoin vähän netistä sitten tarkistin, että onko sitten täältä sitten, että eli jatketaan tästä nyt sitten. Eli tällaista sanaa käytetään täällä niinku laiskasta ja saamattomasta ihmisestä. Taikka niinku esimerkiksi mun vanhemmat käytti niin tämmöistä sanaa kuin lorvikatari. Samat jos oli joskus alakoulussakin, niin ala-asteella niin sanottiin, että jollain on lorvikatari, jos ei se ehkä halunnut tulla kouluun. Sitten lumppu on niinku huono ja kulunut vaate.
Sitten lööperi on niinku perätön puhu, että joku puhuu lööperi, että puhuu perättömiä. Sitten nekka on niinku tuota pieni, esimerkiksi puhutaan kermanekasta yleensä, että se on niinku semmoinen pieni nokkakannu. Ja paree sanotaan, että on niinku parempi. Ja sitten niinku paskakieli, että joku puhuu paskakieltä, niin että on yleensä tarkoitetaan semmoista, että vähän niinku semmoista lapsellista kieltä, että puhuu vähän semmoista kieltä niinku puhumaan opetteleva lapsi. Tai voi lapsesta sellaista sanoa, että sitten pelargonia on täällä muuntunut semmoiseen kuin pelaapuu. Ja tuota mun äiti käytti vielä paljon. Sitten sanotaan, pidellä sana on vääntyy täällä sellaiseksi kuin piellä. Ja sitten niin täällä on se, sillä lailla sanotaan, että nokkone on semmoinen kuin polttainen. Ja sitten on niin kuin pirttilahja on semmoinen, mitä mun kanssa äiti käytti, tosi vanhahtava sana sillä lailla, että sanotaan, että pirttilahaa ja vietiin ennen vastasyntyneille semmoinen lahaja. Sitten pulttu on housun lahaje. Ja pouvata, niin huutaa, että keinuttaa hiljaa. Ja sitten otta punnata on niinku työntää. Ja no tuo minä nyt jätän väliin, mutta sitten on pummuli on niinku puuvilla. Ja sitten täällä on semmoinen sanonta ollut, että joku on kasvanut niinku pummulissa. Tai jotain pietty pummulissa. Tämä on niinku sellainen hemmoteltu lapsi vaikka ollut, että hemmoteltu kakaina. Ja että sitten puhutaan tuosta, jos mennään tuohon rakennuspuolelle, että jotain niinku pykätään vaikka jotain taloa, niin sitten vähän niinku parannellaan niinku korjausrakentamisesta puhutaan, sitä pykätään. Ja sitten täällä sanotaan pyörtänöksi ojan pientareita sitten. Ja sitten täällä on sillä lailla sanotaan, että keitetään pärinöitä, eli pärinät on niinku perunoita. Ja pöhölö on sitten tyhmä ja älytön. Ja sitten täällä käytetään myös sellaista sanaa, että joku niinku räivääntyi, niin se, että se menetti malttinsa. Ja sitten on myös tuo räivä, niinku sanaa käytetään, että joku oli räiväni, niin vaikka jostain lapsesta, että riiviö ja pahan ilkinen, mutta räivääntyi, tai joku räivääntyi, niin se oli sitten, että menetti malttinsa. Sai vaikka raivarin niin sanotusti. Sitten rantua käytetään raitamielessä, ei niinku vaatteista, vaan yleensä likaraidasta, että oli niinku, että tapa paskarantu yleensä on paskaraita. Ja sitten renttu, niin on esimerkiksi käytetty siinä mielessä, että pestiin jollain rentulla lattiaa, että se oli niin kuin sanoit, pestiin niin kuin vaikka jollakin kuluneella rätillä, tai siis kun joku kulune vaatekappalekin, no, tämä on ennen käytetty niin kuin lattian pessuun. Niin. Mutta renttu-sanahan voi käyttää myös niin kuin sanasta, niin kuin, tai ottaa juopporenttuun. Sitten retuune on niin kuin rikkinäinen vaatekappale. Ja sitten, että kun sanotaan, että kun joku klinkkaa, niin se niinku silloin yleensä, että on polovi epäkunnossa ja vähän nilkuttaa. Sitten semmoista sanaa
käytetty, että joku on niinku ronkeli. Eikä tarkoitetaan sillä lailla, että esimerkiksi ruoan suhteen on ronkeli, että ei niinku joku ruoka ei kelepaa, että ei halua syyä, että on niinku semmoinen niin sanotusti nirso ruoan suhteen. Eikä tarkoita mitään allergiaa ottaa muuten niinku nirso. Sitten on niinku ropsu on tuo pannukakku, sitten ruppi on niinku lautanen. Eikö anteeksi, ruppi on niinku kroppa ja vartalo. Ja sitten on sanotaan, että esimerkiksi että voi sanota vaikka, että käyttää ruukata sanaa sillä, että minä ruukaan käydä lauantaina kaupassa, että minä tapaan käydä lauantaina kaupassa. Eli ruukataan, että on tapana tehdä jotain. Ja sitten niin kuin ryttyinen, puhutaan niin kuin ryppyisestä. Yleensä niin kuin ryttyinen siinä mielessä, että on kangas on niin kuin ryttyinen. Sitten ränkky on niinku istuu niinku ränkyllä, että istuu niinku jakkaralla. Tässä niinku että matala jakkara on tässä tuota niin jotkut sitä käyttää sitten. Sitten räämällä on niinku ihan kaksi merkitystä, että se on että jollakin voi olla vaikka silmässä räämää, että silloin niinku rähmää silmissä, tai sitten on semmoinen, että joku osti räämää, että tuota niin osti niinku krääsää tai rihkamaa. Sitten on sellainen sana kuin röökynä. Ja sillä tarkoitetaan, että on niinku semmoista parempaa väkeä oleva naisihminen, joka on niinku hän niinku pukeutunut sitten niinku vaikka hienommin ja semmoinen rikkaampi ja koreampi. Sitten on sikainen on epäsiisti. Sitten on tällainen kuin hespyyteri, mikä on sanotaan, että esimerkiksi vaikka ennen kävi joskus noita kulkukauppoja, niin voitiin sanoa, että tämän niin kuin hespyyteri kävi kauppaamassa jotain tavaraa, niin että se oli semmoinen vähän kierrokauppias, semmoinen epäilyttävä. Eikä se välttämättä tarkoita mitään kulkukauppaista, vaan että niin kuin hespyyteri voi olla semmoinen vähän vilunkikauppias. Sitten puhutaan niinku hoksottimista, että jollain on hyvät hoksottimet, että on niinku että niinku hän tajuaa niinku nopeasti asioita, tai sillä lailla, että on niinku älyäkin. Mutta sitten sanotaan, että on niinku huonot hoksottimet taas, että on niinku vähän sellainen, että hitaampuolesti ymmärtää asiat. Ja sitten on sitten käytetään tällaista sanaa, että joku on niinku vaikka huuviton, niin tarkoitetaan, että se huuviton on sellainen niinku vilikkaan puoleinen. Sitten on niinku semmoinen, että on niinku tuo hyyskä on tai hyysi. Kumpaakin on käytetty, että niin kuin ennen oli niitä lautarakenteisia ulkokäymälöitä, niin sanoivat hyysiksi tai hyyskäksi. Sitten häjy on ilikeä. Sitten on niin kuin tämmöisenä kuin niinku härillään, niin käytetään kun on sitä lehmän kiimasta, vaikka tätä mansikka on härillä. Mansikka on härillä, että mansikka-niminen lehmä on niinku kiimassa.
Sitten itikka sanaa voi käyttää kans kahdessa mielessä, että sillä voi tarkoittaa niinku noita sääskiä, hyttysiä, tai sitten, että sillä tarkoitetaan nautaa sitten, niinku nautaeläintä sitten, että niinku meilläkin sitten sanottiin sillä tavalla, että laitettiin itikat autoon, että pantiin niinku kariautoon. Sitten niin semmoinen kuin joppari, niin sitä voin käyttää kahdessa merkityksessä. Se niin joppari on joko pyörän tarakka tai sitten niin kuin sitä on käytetty myös semmoisena salamyyjänä. Että joku oli joppari, niin se oli niin salamyyjä tai semmoinen niin kuin esimerkiksi niin tuo viinatrokaari. Sitten juluppi on niin kuin sepailus. Sitten on tällainen sana, että kun illistellä, että se merkitsee, että sanotaan vaikka, että Pekka illisteli, että Pekka väänteli naamaansa tai Pekka irvisteli. Sitten on hamppari tai hampuusi, niin semmoista sanaa niin käytetty sitten, että se on semmoinen työtön niin joku vähän niin kuin kuleksiva elämään viettävä mies, jolla ei ole niin yösiä, että vaikka nukkuu vaikka veneen tai ennen nukuttiin. Vielä niin kuin 80-luvullakin on hyvin saanut nukuttua noissa heinälatoissa ja kuleksittua noin kesäisiä ainakin. Sitten on tämmöinen sana kuin vitkuttaa, niin sitä käytetään se, että joku vitkutteloo, niin joku ihminen vitkutteloo, niin se viivyttelee tai vitkastelee, että on semmoinen hitaat lähtimet niin sanotusti, että vitkuttelee. Sitten soututuoli on niinku keinutuoli. Ja sörsseli, että joku keitti sörsseli, että se on niinku semmoinen sekahedelmä soppa, vaikka se on sekalaisia aineksia. Sitten on käytetty tällaista sanaa kuin tuhuva. Niin kuin puhutaan vaikka, no sitä voi käyttää ihan isoisän sana asemastakin, vaarin asemasta, että tuhuva. Mutta sitten on se on myös mieletä, että joku on vanha tuhuva. Että on semmoinen vanha ihminen, joka on niinku tuhuvan näköinen, että se on vähän semmoinen, kun lukoo vähän nuhujuusissa vaatteissa ja kalosit jalassa siellä hiippailu siellä kotona, semmoinen tuhuvan oloinen. Sitten tummua voidaan käyttää niinku vanha, ihan niinku omasta mummosta tai sitten ottaa niinku joku vanha mummon näköinen ihminen. Sitten että jos joku turjustaa oikein kovasti, niin se pukee lämpimästi. No sitten niin kuin sillä lailla kerros pukeutuu sitten kylmä ilmaa varten. Sitten isä käytti tästä sanaa esimerkiksi, että joku työmies oli semmoinen, että sanottiin, että se niin kuin tuusas, se mies tuusas, että se oli semmoinen, joka se oli vähän hias töissä, että se niin kuin sanotaan, että tuusa, että pitää niin kuin taukoja ja siellä miettii sitten, että ei ole semmoinen kauhean ahkera. Että ei tarkoita sitä, että olisi niin kuin huono työmies muuten sillä lailla, mutta semmoinen tuusaa. Sitten sanotaan, että joku on niin kuin tällingissä, että se on niin kuin, että niin kuin pukeutuu niin kuin parhaimpiin vaatteisiin sitten. Sitten on sellainen, että puhutaan, että keitetään vaikka umpeloisia, niin ja tarkoitetaan, että keitetään kuoriperunoita. Sitten on tämmöinen sana, että vasiten on niin kuin varta vasten. Ja viemistää
käytetään niinku tuotetta jotain viemistä, että jotain huimaa. Sitten niinku tuosta sanaa niinku käytetään, että vilstoo, niinku, että joku lähti niinku vilstomaan, että joku lähti kävelemään. Tuota mä en tiedä, onko tarkoittaako tuo sitten, että oikein nopeaa kävelee, mutta että niinku, vilstoo kuitenkin. Sitten väläpätä-sanaa käytetään niinku tässä, että väläpättää jotain tuota, niinku lajitellaan. Sitten on tuota niin, että sanotaan vaikka, että Paavo on kelteisillään, niin tarkoitetaan, että Paavo on alasti. Ja sitten on tämmöinen kuin, että äimänkäkeenä, että joku on niin kuin äimänkäkeenä, että on niin kuin täynnä ihmetystä, että ällistyneen näköisenä katselee. Että tuota, niin. Sitten on tällainen sana, tuota, tämä täällä tulee tuota Rappajärven puolustetaan ainakin tätä, niin äitikättä tämmöistä, että kun on holo, joku on niinku holotana, että on niinku holotana, niin se tarkoittaa, että on kylmä. No niin, että tässä nyt tällainen tuota, niin murretuokio, opitustuokio. No niin, niin lopetetaan tehen.